Okei, tää on vanha kolmasnainen numero. Tää on vuodelta, väittäisin, että 80... saattaa olla 87. Kehtais mennä vaikumiseksi. Se mieltä oltais vähän. Että pienet sievät tyttäret hienoissa autoissaan. Minun eivät tuhlaa lämpimiä tunteitaan. Kärryni puhki ruostuu, en heitä kiinni saa. Siistyydyn jalan matkaa taittamaan. Kuinka kuluu multa maanantai, ainoa kaveri. Mä en kehtais mennä baarinkaan kepulla kimaan. Säästän senkin iltaan, että yöllä unen saan. Nämä naamat turvonneet, minä tunnen tarkalleen, se masentaa. Masentaa, kun katson kaltaista. Oi maanantai, tämä mateleva maanantai. Oi maanantai, maanantai. Sitten on vähän niin kuin lopussa on semmoinen jos lipun salkoon nostot tyyppinen maanantai. Jos lipun salkoon nostot tyyppinen.